No niin, moro taas kaikille nyt. Me aloitetaan pelaamaan tämmöstä uutta sarjaa kuin Heksit. Ei Heksit, vaan Tekkit. Eli Tekkit on uusi sarja. Aloitetaan tänään pelaamaan. Mitä tulee vastaan? Who knows? Käydään tässä nyt ekana puuta, ei kannata muuten hyppiä. Sitten voitais tappaa pari lehmää. Ette uskokaan kuinka kauan tää lataamisessa meni. Vittu kone. Nyt joutuu vähän kontrollissa ja säätää. Sprints, missä se nyt on? Sprint. Kyllä sen pitäisi juosta tosta. Missä se mulla juosi? Miksi ei tää juokse? No ei keskityä siihen nyt. En kyllä tiedä yhtään miksi. Miksi se ei toimi? Miksi sprintti ei toimi kontrollista? Niin joo, mä otin bonus chestin tähän. Vois saanut mennä niinku yhden blokin tänne, niin olisi saanut torcheekin vähän enemmän. Taas tuli tämmönen tree trappi. Niin joo, tosin täällä näin vaikka command block, kun mä painan R, tai no command blockia ei voi valmistaa. No mitä, tätä voi valmistaa, kun painaa R, niin täällä näkyy glass, roosa tai red ja tämmöstä. Näin näitä voi valmistaa. Command blockilla se ei toimi, koska command blockia ei voi valmistaa. Kyynel. Onko tätä missä se ender pearl? Tässä. Voiko näitä valmistaa? Kyllä, itse asiassa enderpearloita voi valmistaa. Rauta ja... Mikä? Philopopserstone. Miten tää tehdään? Glowstone ja timantti ja redstone. Oota hetki, täällä on jossain semmonen... No mä en nyt oikein muista sitä, että mä en näytä niitä etsiä, kun katsoo, niin näitä on ihan sairaasti. Näitä ihmeen juttuja Tekkitissä. Mun mielestä ihan liikaa. Okei, voitais lähteä ekana mainailee, heti kun on saatu hyvät alkutavarat. Niin joo, nämäkin pitäis tässä tappaa. Tääkin crafting bench. Tää on tästä puumiekka. Näin. Niitä oli näitä eläimiä täällä, kun mä aloitin tän vähän ennen kuin mä aloitin kuvaamaan, koska piti säätää asetuksia, niin niin joo, kun huomasitte tuolla yläkulmassa, tuolla se näkyy graasjutut. Tuolla yläre näkyy noin kaikki hauskat jutut. Esimerkiksi tässä on niinku, tässä olisi tosi hyvä löytää semmonen spawni, missä olisi kumipuuta. Koska niissä on kumia ja se kumi on aika tärkeää. Juu. Tapetaan nämä tästä ensin ja mennään sitten mainaille. Tossa on kato hyvä luolakin kato alkuun. Se on mahtavaa. Jos ootte itse pelannut Tekkittiä tai jos ette oo, niin tässä on hyvä vinkki. Kaikki orep mitä eteen tulee, niin hakkaan. Oi mitä tahansa. Ja uraani on niinku tyyliin kaikista tärkein näistä. Vois sanoa, koska uraani on hyvin tärkeää. Jos tää Tekkit olisi vanha versio, niin sitten arvaa uraani olisi niin kallista, että yksi uraani olisi 6 timanttia. Ihan mukavan kallis uraani. Mutta kun tää on uusi versio, niin ei oo niin arvokasta enää uraani.
jos haluatte tietää enemmän Tekkitistä, koska mä en tiedä tästä kovin paljon, niin voitte mennä Misteri Allun kanavalle. Sieltä löytyy Tekkittiä. Voi olla aika vanhaakin Tekkittiä, että se ei tee sitä enää. Mutta sieltä mä oon kattonut paria videoita Tekkitistä, että pääsee alkuun. Jos tota vois hakata, mutta tehdään tästä äkkiä parempi. Noin, ja crafting bench näitten tilalla. Tähän kivipickaxe. Mä tuun tarvimaan niitä kyllä 2, koska tikut loppu. Mä hakkaan tässä uudet 3. Tänne jos löytyy rautaa, niin rautapikaksi. Kaikki oret mitä löytyy, niin kaivetaan maasta irti. Tai no, kaikki oret kannattaa. Paitsi jos on hiiltä liikaa, niin sitten ei varmaan. Esimerkiksi tässä on uraania, tinaa ja semmoista. Ei tää ollut kovin iso luola kyynel. Näin, mä tarvitsen lisää tikkuja. Tähän vaikka 4 nyt torchei. Tässä muuten saatiin mukava alku, kun hakattiin ne hiilet. Jätän tästä alaspäin. Jee. Ei olekaan yhtään yllättävää. Että mä oon pelannut tätä jo vähän ennemmin. Yhden maan, mutta mä en tehnyt sitä videota. Se meni aika hyvin, kun mä mainasin. Mutta kun mä mainasin, en mä tiedä muista kuparia, kun se oli niin. Ainoa huonoin asia, mitä siinä vaiheessa voi tapahtua, on Creeperi selässä. Creeperi vähän selkää ja rip. Juu. Mut voitte halua varmaan skipata, kun täällä voi näyttää. Okei, tässä on nyt ensimmäinen asia, kupari. Siinä on kuparia. Sitä kannattaa kerätä, se on tosi hyödyllinen aine. Mä en tiedä oikein Tekkitissä vielä mitään, joten siellä voi tehdä jotakin ihan hauskaa. En tiedä voiko tehdä pikakseja. En ole itse kokeillut ollenkaan. Pitäis varmaan testata. Jotta tossa sitten näkyy myös, että kuinka harvinaista se on. Tää on niinku yhtä harvinaista kuin tyyliin rauta. Uraani on varmaan yhtä harvinaista kuin timantti. Juu. Olisiko täällä mitään mielenkiintoista? Rautaa kyllä löytyy. Se on positiivinen asia, koska tulemme tarvitsemaan sitä kaikessa hauskassa. Armoreissa. Paremmissa hakuissa. Ja sitä rataa. Ois vielä proompi semmonen. Jos tähän Tekkittiin lisättäis semmonen pikakse, että vaikka uraanipikakse. Semmonen pikakse, joka niinku maksaa niinku, kun sä teet uraanipikaksen 3 ylös ja 2 keppiä, tarvitseekin 4 keppiä ja 6 uraania. Sitten sais semmosen uraanipikaksen. Joo, tää äsken oli tinaa muuten. Hyödyllistä, kun tänne kirjoittaa tin. Okei, mä en kyllä tiedä yhtään mitä täällä löytyy. Tin ingot, tin block. Joo, mut mä en tiedä mitä nää on. Tin, joo, väli vaan niin. Nefertin ore, jotta täällä on vähän näitä. Faced tin ore. Mitä ero näillä on? Miksi näitä on 2? Tää on täysin samoja. Miten näitä voi tehdä? Ei.
Tin Electric Tube. Lol. Miten näitä voi valmistaa? Katto. Tää on Tinaa. Tääkin on Tinaure. 233. 227. Joo. Että semmonen. Katsotaan kaivamista. Tää varmaan todellakin haluatte skipata. Kato. Uraania. Tää on yhtä harvinaista kuin redstone. Mitä tää on? Kassariteore. En mä tiedä mitä täällä tekee. Otetaan mukaan. Tätäkin joutuu sulattaa. Eli uraania älä ikinä hakkaa kivipikaksella. Sä et saa sitä. Jotta pitää hankkia parempi tämä pikaks. Jätetään tuo tohon lojumaan, niin mennään eteenpäin. Mitä tää kupalaria lisää? Niin joo. Mulla oli täällä yksi tämmönen kivipikakse, koska tää kivipikakse oli rikki, se siirtyy täältä aina tänne. Okei, pidetään me tää täällä ja nyt, kato, okei. Jos tää nyt meni rikki, ei no, mä en tiedä miten se toimii tolleen. Ehkä jos se maa menee vaan rikki, niin sitten se tulee tähän käteen automaattisesti. Muuten en tiedä. En nyt tiedä kuinka pitkä tästä videosta tulee, kato. Mä en nyt oikein näe kuinka pitkä tästä on jo tullut. Mut kyllä voi vielä jatkaa. Mitäs tässä? Mitä? Saphire. Tää on yhtä harvinaista kuin redstone. Saaks mä sen saphire? En. Hups. Tääkin on varmaan aika harvinaista, koska tää on harvinaista kuin redstone ja uraanikin on. Joten epäilen, että on hyvin harvinaista ainetta. Älä hakkaa takaa kivipikaksella, hyvä tietää. Ei ne, jotka on hyvin harvinaisia, niin niitä sitten ei niinku... Mikä tää redstone on tämäkin. En mä epäilen, että tätä ei saa myöskään, koska redstone. Mutta no, pakko kokeilla. Ei, en mä ota riskejä. Mitä tää on? Rubia? Joo, tääkin on redstone, joten en... Mä vähän epäilen, että suurin osa näistä tarvii ihan rautahakkua. Ei näe mitään enää. Joo, tätä kassaritea voi hakata siitä kivipikaksella. Kassiterite. Siellä. Kassiterite. Voiko sillä tehdä jotakin? Onko se isolla? Oikein pakko sillä. Joo, kassiterit ore. Kassitiret ground kassitiret ore. Miten tää tehdään? R. Ei se oo R, vaan painaa. Mikä tää on? Tinastakin voi tehdä. Joo, näin tarvitsee joku assembility tommosen, jotta ei siinä mitään. Kerätään vaan kuitenkin, tätä voi varmaan suunnissakin sulattaa, mitä ei tuolla näkyy.
Epäilen ainakin, että voi. Siis tässä Tekkitissä on niin sairaasti tavaraa, kun katsoo. Kun tämä pyyhkii tästä, niin... Katso, jos tämän verran... Oota. Voit vaikka skipata sitten tän kohdalla. Tän verran on tavaraa. Netherrack on niinku tyyli vika. Joo, mikä tää on? Haitten Enderpisto. Joo, että näitä on vähän sen sitten. Hyvät ihmiset. Hetkonen. Mä scrollasin tätä alaspäin. Mä saisin scrollata sitä aika monta kertaa. No otetaan se ykkösen takas. No. Sitten näitä aika monta kun kattoo. Hakataan vaan. Oh. Sitten varmaan jaksa niinku koko päivää katsoa, kun mä vaan mainaan. Se on nyt tän Tekkitin pakko. Kaikki oret mitä eteen tulee mainaa, paitsi jos et saa uraani, ei missään nimessä kivipikaksella. Ehdottomasti rauta. Voisin ottaa hiiretkin mukaan. Ai, siinä oli torch. Onneksi mä ostin sen lisää. Voi tulla ylimääräisiä ääniä taustalla. Älkää välittäkö, jos kuuluu sinne asti. Hei, mitäs tää on? Amethyst. En oo uskalla hakata. Yhtä harvinaista kuin redstone taas. Älkää välittäkö ääniä taustalla taas. Mikä te ihmettää maarlypalaa? Who cares? Mennään ylös. Alkaa olla varmaan yö. Joo. Mä muuten pelasin Optifineilla, mutta Tekkittiä ja muita Hexittiä. Muita ei voi pelata. Ja samoin siinä mun kuvauksessa sanotaan, että Tekkittiä, Hexittiä ja muuta. Niin mä voin pelata myös Attack of the B-tiimiä, jos haluatte. Mutta kuitenkin te tiedätte meitä Viltmiksejä, me vaihdettiin nimi äsken. Niin meitä on 2. Niin toinen tekee tästä Tekkitistä ja toinen tekee Hexitistä, mutta mä teen tästä Tekkitistä, mutta älkää väittäkö, jos tulee Hexit-videota ja ne on eri äänisiä. Mutta älkää siitä välittäkö. Koska toinen pelaa toista, meillä on kato yhteinen kanava. Ei vie niin paljon tilaa tietokoneesta. Mä en muuten tiedä mitä vielä tekee tämmöisellä tree top. Capslock. Tap. Mitä ihmettä voi tehdä tämmöisellä? Aivan sama mitä puuta. Mitä täällä voi tehdä? Voiko täällä imeä puusta niinku tyyliin, kun on kumipuuta? Niin voiko näistä imeä sitä kumia silleen? Ois hauskaa jos vois. No. Heitetään tuohon. Ei pysty.
Joo, tää on varmaan semmonen, että niinku se on kumipuita. Te varmaan kuulitte jo alussa, niin pystyy kumipuusta imee sitä pystyy ottaa sen kumin pois. Ei kappas, tää on luola, mitä mä nyt käyn. Rauta. Sehän sopii aivan mainiosti. Hiota tästä vähän se. Mä varmaan lopettelen videon pian. En nyt tiedä kuinka pitkä tästä on tullut. Olisi hyvä todellakin tietää kauan on tullut, kun mä en tiedä yhtään. Mä hakkaan nämä uretteen rautapikaksi ja hakan ne ruvut sieltä. Mä hakkaan nyt kyllä nämä raudat loppuun, koska alkaa tulla vähitellen varmaan kiire tämän videon kanssa. Olisi niin paljon vielä tehtävää, kato. Pitäis varmaan käyttää seuraavaan videoon se aika. Ja taas jälleen kerran. Toimii tää sprintti varmaan, en mä huomaa aika eroa. Joo, toimii sprintti kun nää. Joo, toimii sprintti. Missä se meidän koti olikaan? Eikö se ollut tässä luolassa? Ei ollut tämä luola. Ei ollut tääkään luola. Haluan löytää sen. Tässäkö se oli? Joo, tässä on muuten tinaa ja tätäkin voi hakata sitten täällä. Älkää välittäkö tausta äänistä. Voi olla. Hei, mitä tää on? Okei. Pystykää tää hakata tällä? Pystyy. Hapitat. Joo, eli selvä. Okei, tänne. Tätä onkin vähän se. Joo, me mennään tänne seuraavassa jaksossa. Mä varmaan lopettelen sitä pian. Mä teen tänne semmosen hauskan tornin, missä mä sitten näen, että täällä on koti. Siis tämmönen hauska paikka. Ei koti. Mä menen tänne tämmösen. Tommonen hyvä. Tosta me sitten nähdään, että että täällä on hyvä paikka, että tää käydään luuttaa. Mä tapan nää lehmät ja sit mä etin sen hauskan paikan. Kuole. Kiitos. Rekt. Kuole nyt. Mikä tää attack damage on? 4. Vähän leteriä. On invistilaa. Ihan sairaasti eläimiä. Ei ruokapulaa. Hei, taustalla voi olla ärsyttäviä ääniä, kun pikkusisko huutaa tuolla vaan. Mä en kyllä nyt haluais lopettaa tätä videoa tähän. Joo, älkää välittäkö tausta äänistä. Voi olla tosi ärsyttäviä. Hei, tänne me tehdään tämmönen toisenlainen, että se on niinku tämmönen 4 paksu. Jotta tästä me tiedetään, että täällä on koti ja siellä toisessa on siellä toinen paikka. Jos me satutaan kuolemaan, niin tiedetäänpä, että täällä on koti. No, ei se nyt paljon yhdävankea kaivata. Juu, ei. Mä teen varmaan hieman useamman uunin. Missä mun kivet on? Tässä. Ei nyt ihan 4. No tehdään 4. Pistetään kaikki sulamaan. Nyt. Tämä, ja mulla on 5 uunia. Tämä nyt tähän. Joo, eli juu. Tänne me taidetaan heittää joo, nää kaikki 6, ne meni tohon ylempiin. Ois pitänyt tajua tässä vaan. No. Nyt otetaan vaikka tästä, pistetään tonne. Mistä on raudat? Tänne pistetään kuparit.
Pistetään tinat. Tinore. No eri tinaa muuten. Why? No tänne me pistetään kyllä raw chicken. Joo, mä taidan ottaa tän täältä pois nyt. Joo, tää on aika hieno ingot. Mä katson minkälainen tää toinen on. Eli joo, me jätetään nää nyt tähän sulamaan ja itten... Mä otan kyllä tää. Mä oon nähdä minkälaisia nää on. Missä on tin ingot. Aika eri... Ärsyttävää tää sniikki, se on vähän jumis. Noin. Tää on 2 chestia, näin. Se on tupla chesti. Jaa, niin joo, mulla se bonus chesti, tuli 3 chesti. Viisaimmat ja tossa saa... Joo, saa. Hyvä. Mä vesin ton tonne vaikka. Turhimmat nyt sinne. Joten tässä on varmaan pari asiaa vielä. Mä vähän. Oisko täällä yhtä chestiä? Joo, hyvä. Täällä ei kun ei chestiä. Tonne pistää ruokaa. Nää on sulanut. Mä otan täältä nämä. Ja pistän tonne vielä varmuuden vuoksi. Juu. Tina. Täppi on aina hyvä pitää mukana, jos lähdetään seikkailemaan. Toiset tinat. Craft Classic on. Tää on Forest for Minecraft. Tää on Industrial Craft Classic. Että semmonen ero. Olisiko mulla mitään paistettavaa vielä? Ei. Heitään nää munat. Tueko kana? Ei. No. Me nyt varmaan lopetellaan tähän, että moikka moi, että nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Ei tiedä tuleeko heksittiä. Ei tiedä tuleeko tekstittiä. Ei tiedä tuleeko semmoista mitä kommenteissa sanotaan. Mutta soi moro meidän. Nähdään seuraavassa jaksossa. Tai mitä ikinä pelataankaan. Moro!